Täällä pohjan tähden alla on mulla leffa yksi ja toinen. Ja mä niistä laulan, olen suomalainen. Check it out! Kuunnelkaa mun ääntä! Se vapisee, värisee. Se limjaa kun tuulet tiimeen laulan, niin se ihanasti vibraa mun ääneni mun. Olen suomalainen. Tervetuloa uuden videon pariin. Minä joudun sammuttamaan tuulettimen hetkeksi, vaikka täällä on aika vitun kuuma. Koska, jotta minun ääneni kuuluu teille paremmin, katsojat, hyvät, ja katsokaa miten ihanasti mun hiukset kuivaantuivat tässä tuulettimen ollessa. Mä oikeasti, en mä tarvi mitään niinku kuivaajasysteemiä. Mä oon hetken aikaa tämmöisen tuulettimen äärellä joku muutaman minuutin, ja I'm sexy of hell. Seksikkäin jäbä. Miten se vittu sen biisi menikään se Stigin tänä yönä baariin, kun on seksikkäin jäpää. Meiju suvas, Teflon Proteus, en mä muista. Ei sillä ole mitään väliä. Mä minun ehkä hienoin lakkini halusin esitellä sen teille. Mutta tämä ei ole lakkien esittelyvideo, tämä on leffojen esittelyvideo. Ja huikea, 30. osa tätä leffasarjaa jo. Huhhuh, ja nyt viimeinkin. Mä tiedän, että siellä on kaikki mun tilaajat, kaikki mun fanit ovat odottaneet tätä päivää, että minä esitten minun kotimaisiin leffakokoelmani. Kaikki kotimaiset, mitä multa vittu löytyy. Ja no, mä ajattelin, että ei niitä varmaan paljon ole, mutta tässä on kuitenkin 3 pinkkaa näitä. Vaikka mä en kotimaisia keräile, niin kyllä niitäkin multa aika perkeleen paljon löytyy. Että tästä tulee pitkä video, joten varautukaa. Ottakaa jostain popparit esiin, tai jos ei ole, niin käykää hakemassa kaupassa. Pistäkää sen ajaksi pauselle ja sitten tulkaa takas, laittakaa tää päälle ja bam, katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Aloitetaan sillä, mikä pikkukuvassakin on, eli Uno-boksi, jonka olen muun muassa esitellyt kerran vissiin Vesa-Matti Loirin muisteluvideolla. Ja tää on hieno boksi. Mä oon halunnut pitkään päästä puhumaan myös Uuno Turhapurosta. Me ollaan ollut pitkään niinku huonoimmasta parhaimpaan jaksokin. Mutta koska tässä on 20 leppaa, niin se on aika iso video. Että noin huonoimmasta parhaimpaan videot, niin ne on ehkä pitkäkestoisimpia tehdä niinku projekteja. Ja tässä nyt ei ole ollut vähän aikaa hirveän paljon aikaa. On ollut kesät, on ollut pitänyt olla mökillä ja on pitänyt olla, oli juhannus ja siellä toki ehdittiin friendin kanssa vähän puuhastelemaan biisiä, mutta kuitenkin tässä on ollut tosi täyteen ahdattu kesä. Tai no ei nyt täyteen ahdattu, mutta niin kuin paljon on ollut menoa. Mutta joskus mä vielä niin kuin teen sen jakson huonoimmasta parhaimpaan näistä Uuno Turhapuro-elokuvista. Joten sen takia mä en viittinyt hirveän paljon lähteä spoilaamaan, että mikä mun lemppari osa näissä on. Että ne kaikki sitten paljastuisi siinä. Mutta sanotaanko nyt vaikka näin, että mun mielestä puolet on hyviä ja puolet paskaa. Että on niinku hyvä puoli Uunoissa, paska puoli Uunoissa. Ja se nyt ei ole mikään, sen nyt voin sen verran spoilaa, että joku Uuno Turhapuron veli-elokuva, niin on varmaan joku paskin tyyli kaikilla. Mutta, ja nämä mustavalko-uunot, niin niistä vaan yksi oli mun mielestä hyvä. Tai no, yksi tosi hyvä ja yksi ihan ok, mutta juu, väriuunot silleen ollut enempi mieleen. Mutta joo, Uno-boksi, mä ostin tämän joskus semi halvalla. Se oli jossain alelaarissa.
että jostain myymälästä oli katoamassa nämä fyysiset levyt jonkin verran, tai sitten oli vaan joku alle season kausi. No, mä bongasin tämän 20. Miettikää. Kun tämä 20 leffaa, niin se on euro per elokuva. Ja se ei todellakaan ole niinku paljon paskaakaan rahaa. Kyllä jokaisesta näistä nyt euron voi maksaa. Ja niistä jos ei mielellään maksaisi euroakaan, niin ne nyt voi tulla sitten vaikka ilmaisena ja ajatella sille, että joistakin on maksanut vaikkapa pari euroa, mutta ei todellakaan paha. Ja mä tykkään siitä, miten tässä boksissa on hienosti kerrottu nämä elokuvat. Elokuvat löytyy täällä takakannessa, ihanassa listassa. Ja sitten ne on vielä laitettu tänne, kun avaa tämän boksin, niin ne on uudestaan nämä elokuvat täällä listattuna. Ja tässä on jotain vielä tämmönen pieni kertomuskin, että mitä tämä leffa pitää sisällään. Vähän semmoisen pienimuotoinen juonen poikanen tässä kerrotaan vähän, että mistä leffa kertoo. Ja nämä levyt on tosiaan tosi hienosti täällä silleen, että niitä on kaksi näin ollen. Ja se on tosi hyvä systeemi. Hitto, kun on vaikea tätä tälleen pitää. Mä en halua, että mun kädet lipsuu mistään kohti. Sen takia on vähän. Ja täällä näkyy, mä en tiedä onko noin levyissä vai ihan vaan tässä kotelossa noin jäljet. Joka tapauksessa toivottavasti nämä jäljet ei ole näissä levyissä, mutta katsotaan. No sehän selvii näin, kun mä otan yhden levyä esiin tästä. Juu. Näyttäisi olevan noin kaikki jäljet näissä koteloissa eikä levyissä, mutta siis lainasin tän yhdelle friendille ja sillä oli ilmeisesti jotain toisto-ongelmia. Minun laitteethan toistaa näitä ihan ilman muuta. Mutta sen friendin uudemmat laitteet ei toistanut näitä. Niin se joutui toistamaan näitä vanhemmilla laitteilla. Aika outo juttu, mutta sitten kun se kertoo tämän storin, niin mua rupesi heti vähän pelottaa, että toivottavasti se kone ei mitään näille levyille tehnyt. Mutta ilmeisesti ei tehnyt. Mä en ole näitä kahtonut sen jälkeen, kun kaveri nämä palautti lainasta. Mutta jos näissä nyt jotain ilmenisi, niin tietenkin menisin siitä hänelle heti sanomaan, että helvetti soikoon. Mutta no, toivon mukaan niille ei ole mitään tullut, ainakaan levyissä ei mitään näy. Vesa-Matti Loirin ikoninen hahmo Uuno Turhapuro, varmaan kaikille suomalaisille tuttu säheltäjä. Ja se on vähän, että uppoako tämmönen huumori. Jos uppoo, niin Uuno Turhapuro on varmasti oikein mainiota viihdettä. Jos ei uppoo, niin sit nää voi olla semmoinen, ettei näistä tykkää. Mutta ainakin, no, täytyy sanoa, että silloin kun mä katoin nämä, oliks ne nyt 2 vuotta sitten olevana kesänä, vai minä kesänä mä nyt nämä katoin, niin täytyy sanoa, että loppuvaiheella, olisinko mä ollut nyt elokuvassa Tupla Uuno, vai Uunon huikeat poikamiesvuodet maaseudulla, mutta siinä kohtaa mulla alkoi tulla Uuno Turhapuro ähky ihan helvetin suuresti, ja tuosta Helsingin herrasta ja Suomen tasavallan herra presidentistä. Mä jo toivoin, että tämä urakka olisi oikeasti ohi. Ja Vesa-Matti Loirihan myös niin kun alkoi pullistumaan niiden osien niin kun aikana. Ja se on niin kun havaittavissa. Ja viimeisessä Uunossahan on sitten jo paljon pyöreämpi tapaus. Ja en tiedä. Must tuntuu, että vaikka Uuno Turhapuron hahmo, joka syö paljon, niin sen olettaisiin niin kuin jossain vaiheessa lihovan, mutta en tiedä, se oli huomattavissa niin paljon niin kuin se, että tuntui, että se hahmo ei ollut enää sama semmoinen kunnon kommervenkki, joka sinne tänne sinkoilee
ja tämmönen. Mutta tämä sama juttu on mulla myös toistepäin. Et mun mielestä jos hahmo on niin kuin laiha, niin sen pitää olla laiha loppuun asti kaikissa jatko-osissa. Jos hahmo taas on lihava, ylipainoinen, niin senkin pitää olla sitten ylipainoinen loppuun asti. Et mulla on vähän tämmönen logiikka. Mä tiedän, että välttämättä kaikille ei niin kuin tämä sama logiikka niin kuin pelitä, mutta esimerkiksi tämä Justimuksen Duo-sarja. Niin mä olin ihan liekeis kahden ekan tuotantokauden aikana. Mä nyt en muista sitä Juhon näyttelemän hahmon nimeä. Mutta se oli kahden sekas tuottarissa pullea. Se Juho ei tietenkään itse ollut pullea, vaan sillä oli semmoinen jonkun asteinen läskipuku tai jotain tyynyjä tai paljon vaatteita. Mä en tiedä tarkalleen ottaen, mutta jostain syystä tämä hahmo haluttiin tehdä kolmoskaudelle laihaksi, koska Justimus ei halunnut olla millään tavalla niin kuin fat shameava tai tämmönen. Ei se mun mielestä missään vaiheessa ollut fat shameava, se oli vaan hahmo. Se oli lihava hahmo. En mä kokenut siinä itsekin, vaikka niin kuin ylipainoinen olen, niin en kokenut, että siinä olisi mitään niin kuin fat shamingia siinä hahmossa. Että, ja ne varmaan sitten mietti sitten sitä, että ei se hahmo on ihan sama. Se persoona kuitenkin vaikuttaa kaikkeen, mutta kun ei se täysin vaikuttanut, koska tämä ylipaino toi siihen, niin kuin, siihen hahmoon sen, että sen on vaikea niin kuin lähestyä vaikkapa niin kuin luokkalaisia naisia tai niin kuin, ja se loi siihen paljon komiikkaa, kun se vaikkapa tulee niin kuin, ja laittaa johonkin jalan tuolille, että okei, okay, that's it, tulee sieltä. Ja en mä tiedä, siis mun mielestä se loi siihen paljon komiikkaa ja teki siitä hahmosta jotenkin syvällisemmän, että sillä on niin kuin ollut selkeästi ongelmia koulussa, joten sen takia se on varmaan niin kuin syönyt paljon, mutta en mä tiedä. Mun mielestä kolmoskaus ei vaan toiminut. Et se pätee kaikkiin niin kuin hahmoihin. On kyse näytellystä tai animaatiohahmosta, niin jos laihan muuttaa yhtäkkiä lihavaksi tai lihavan muuttaa yhtäkkiä laihaksi, niin se ei niin kuin mun mielestä on hyvä. Tosin Vesa-Matti Loirin kohdalla niin on ollut se, että se nyt ei ole välttämättä. Se ei ole tietenkään niin kuin varmasti tarkoituksella itseään niin kuin lihottanut, että niin vain pääsi käymään. Että sehän on usein niin kuin ihmisille, jotka on ylipainoisia, niin niillä on se, että niin vaan pääsee käymään. Että se ei ole mikään semmoinen, että tarkoituksella mitään tekisi. Mutta joo, me ollaan jääty tämä vitu Uuno Turhapuro ihan liian pitkäksi aikaa, mutta juu, mun mielestä puolet Uuno-leffoista hyvin, puolet paskoja. Mennään seuraavaan leffaan ja otetaan täältä toinen Vesa-Matti Loirin aivan loistava leffa, missä on myös tämä kuuluisa kolmikko Spede Pasanen ja Simo Salminen. Ja vaikka mä haluaisin ehkä nähdä näiden jätkien tuotantoa enemmän, mä oon sit nähnyt Spede Showta ja Veskusouta jonkin verran. Mutta näiden elokuvia mä en ole nähnyt kuin Uuno Turhapurot sekä tämän Hirttämättömät. Eli mulla on paljon, missä niinku sivistää itteeni. Mutta näin se tuppaa olemaan näiden vanhojen leffojen kohdalla. Ja mä pyrin niitä aina kahtomaan. Esimerkiksi mun faijalla on nää tosi paljon näiden tuotannosta, että mä voisin sen kaataa sit lainaa, niin kahtoa niitä. Mutta kun se myös tarvii oikean fiiliksen lähteä kahtomaan vanhoja suomalaisia leffoja. Että se pitää ymmärtää, että jos mä oon elänyt lapsuuteni 2000-luvulla, niin tämmösiä niin kuin 70-luvun elokuvia, sitä voi olla niin kuin vaikea lähteä kenties kahtomaan niitä. Ja niin kuin, ei se ole pelkästään kotimaisissa, se on kaikissa elokuvissa. Ei noita vanhoja jenkkileppoikaan niin kuin helppo katsoa siis
Kyllä mä niitä nyt sivistysmuodossa on niinku kahtonut jonkin verran, mutta kun en mä halua leffoja pelkästään sivistymismuodossa kahtoa, vaan sen takia, että se juoni kiinnostaa ja siinä on mulle tuttuja näyttelijöitä, tuttu ohjaaja ja niinku kaikki tämmöiset asiat. Mutta anyway, Hirttämättömät on hyvä leffa. Mä oon nähnyt tämän 3 kertaa ja mä oon tykännyt joka kerta tästä leffasta. Ekalla kerralla varsinkin, kun mä katsoin tämän Fajani kanssa. Ja se, että hän nauro, niin pisti jotenkin itteenikin naurattamaan, koska mun Fajan huumorintaju on niin kuin ihan tiettyä luokkaa. Esim. Uuno Turhapurot, nämä monet spedetuotannot, veskutuotannot, niin ne on Fajan huumorintaju. Ja tässä on niin simppeli juoni, että Vesku ja Veskun ja Simo Salmisen näyttelemät Lonely Rider ja Tonto, niin ne yrittävät etsiä käsinsä vettä. Ja ne pyörivät tämmöisessä hiekka-alueella, sitten pyörivät ympyrää siellä veden janosina ja yrittävät kuljettaa tätä Speedy Gonzalesia niin kuin palkkion toivossa poliisiasemalle. Ja tässä on hauskaa menoa. Vesku oikein irrottelee oikein kunnolla repliikeillä. Ja niin kuin. Tässä on hyvää meininkiä, että tämä on syystäkin kulttisuosittu. Mut joo, ei tästä leppasta sen enempää. Hitto kun vaikea niin kuin päästä niin kuin nopeasti näitä. Mä haluaisin semmin nopeasti näin, että mennään, ettei tästä nyt saatana jotain 2 tunnin mammottia tästä videosta tuu. Mut joo, luokkakokous. Mun täytyy sanoa, että vaikka luokkakokousleppoilla ei ole hirveen niinku, niistä ei hirveen paljon pidetä. Että ne on kuitenkin tosi suosittuja niinku ollut lippuluukulla elokuvateattereissa. Ja se, että näitä on tehty 3 kappaletta, niin sekin kertoo jo, että ne on ollut selkeästi massojen mielestä oikein hauskoja elokuvia. Ja mäkin olen tykännyt näistä kaikista. Toki 2 on näistä heittämällä heikoin, että se ei naurattanut niin paljon. Että siinä oli semmoista pientä junnaamista keskivaiheella, mutta mun mielestä 1 on niin kuin kaikista paras kokonaisuus. Ja tämä on nimensä puolesta on luokkakokous, että jatko-osat ei enää ole mitään luokkakokouksia. Mutta tämä on. Ja tämä on leffa, joka teki niin kuin Sami Hedbergistäkin niin kuin leffastaran niin sanotusti, että sehän oli tosi suosittu stand-up-koomikko, on edelleenkin tosi suosittu stand-up-koomikko. Mutta tämä teki hänestä myös leffastaran ja esimerkiksi toi elokuva Mikäs pitun hillitön remppa tai mikä remppa lie se elokuva olikaan, niin sekin oli ilmeisesti ihan menestykäs lippiluukulla, mutta mä en siitä leffasta niin paljon pitänyt. Se oli mun mielestä vähän heikompi tapaus. Mutta tässä on oikeasti, no Aku Hirviniemi on mulle tosi nostalginen näyttelijä. Ja mä voin puhua Akusta lisää, kun päästään mun putouskokoelmaan, koska siitähän varmasti nostalginen on tosi monille. Ja tässä on tosi hauskoja kohtia. Siis tässä on mun tyylistä huumoria niin kuin monessakin kohtaa. Ja en mä tiedä. Siis mun faijakin tän näki ja sanoi, että oli ihan hauska filmi. Et mä uskon, että tässä on ollut monelle suomalaiselle jotain, mistä ne on tykännyt. Ja komediahan on sen verran vaikea niin kuin genrelajina, että jos se yrittää vaan naurattaa ollen mitään syvällisempää tarinallisesti tai tarinallisesti juuri mitään kovin moniulotteista tai monivaiheista, niin silloin monet kriitikot ja monet leffaystävät niin kuin tuomitsee tämän aika ankarasti, että paska filmi. Mutta kun komedioissa taas voi olla sekin puoli, että ei tarvitse keskittyä niin paljon tarinaan, tehdä siitä niin ihmeellistä, kunhan vaan osataan naurattaa. Ja
jos leffa onnistuu naurattamaan, niin mun mielestä on silloin hyvä komedia, ja se, ketä se onnistuu naurattamaan, se on hyvin subjektiivista. Että ei voi koskaan tietää, minkälainen huumori kehenkin uppoaa, ja jokaisella on ne omat komediasuosikit. No tää varsinaisesti nyt varmaan mene mihinkään komedia-mestariteoksiin, ei minunkaan mielestäni, mutta silti tää onnistuu naurattamaan, ja sen takia tää on mun mielestä hyvä leffa. Että joo. Kyllä, kyllä. Sitten seuraavaksi minulla on täällä tämmönen sarja kuin Ihmisten puolue. Koko sarja. Kaikki kolme tuottaria. Oliko tätä kolme tuottaria? Taisi olla. Mä maksoin tästä joskus vitosen ja täytyy sanoa, että se oli oikein hyvä ostos tästä koko sarjasta. Mähän on ihan helvetin suuri Kari Hietalahti-fani. Ja mä katson tosi paljon asioita, missä Kari Hietalahti on. Elokuvapuolella Kari Hietalahti ei ole tehnyt niin hyviä leffoja, esimerkiksi joku Kaappari, niin se oli tosi heikko filmi. Mä nyt en muista, mitä kaikkea muuta leffoja Kari Hietalahti oli tehnyt, mutta ne ei ole ollut hirveän häppösiä. Mutta sarjapuolella Hietalahti on tehnyt vaikka ja mitä, niin kuin kovia sarjoja. Ja mä en viitti nyt kaikkea tässä kertoa, koska minulla itsellänikin... No yksi leffa, missä on ollut hyvä. Mutta en sitäkään viitti kertoa, kun se on tulossa täältä myöhemmin. Mutta mä kerron niitä sarjoja tässä mainitsen jo, mitä minä en omista. Nimittäin tämä, mikä on Viaplayssäkin, tämä Sipoon Herttua. Niin on aivan loistava sarja Hietalahdelta. Ja siitä on alkanut tulemaan nyt toi kolmas kausi tuolla Viaplays. Mä en ole vielä ehtinyt kahtoo sitä. Mun uusinta katselua on vähän junnannut, koska mä oon kattanut That 17 Showta ja Futuramaa tässä viime päivinä. Niin se on vähän jäänyt junnaamaan, mutta joka tapauksessa tässä on kovia nimiä. Ja tällaisen lisäksi myös Taneli Mäkelä on ihan helvetin kova. Mari Perankoski, älyttömän kova. Ja no, Kaija Pakarinen ja Asko Sahlam, niin ne nyt ei ole ihan niin kovia, mutta ne kuuluu tähän sarjaan myös yhtä lailla. Ja siis ottaa huomioon, että tämä vitun sarjan nämä jaksot, niin ihmiset vaan pölpöttää vittu pöydän ääressä. Tässä ei ole mitään muuta lokaatiota kuin yksi huone, yksi pöytä, missä ne istuvat ja jauhaat paskaa. Tai jauhaat omia ideoita, miten muuttaa maailmaa, miten muuttaa Suomea. Ja tämä sarja on yksinkertaisuudessaan vaan sitä. Mutta koska tämä dialogi on oikeasti niin maukasta, niin tämä sarja on ihan vitun hyvä. Ja nämä jaksot on just oikein pituisia. Tämä oikeasti muuten pitää alkaakin tätä sarjaa kahtomaan jossain vaiheessa, koska tässä on niin hyviä juttuja oikeasti, mille niin kuin meitsi repee. Mä en muista, oliko Ihmisten puoluetta esimerkiksi Yle Areenassa tarjolla, mutta jos on, niin kannattaa laittaa testi. Tai saattaa noita tupestakin löytää vissiin ehkä. En nyt muista tarkalleen. Sitten sarja, josta minulla on aika pitkä aika. Lovemilla. Siis tää sarja on hyvä, mutta mä oon tykännyt enemmän niinku tämän saman tekijöiden niinku tästä Sekasin sarjasta, mikä käsittelee niinku mielisairauksia, masennusta ja kaikkea sellaista. Se löytyy muistaakseni Yle Areenasta. Pitäisi löytyä ainakin vieläkin. Mutta mua vitutti oikeasti siitä. Mä olin niin liekeissä, kun mä kuulin, että kolmas kausi julkaistaan. Sitten kun on helvetin tutut hahmot vaan niin kuin on jossain helvetin pikkuosissa välillä vilahtelee jaksoissa, niin mua oikeasti vitutti. Mä en pystynyt katsoa sitä tuottaria loppuun, koska mua suututti niin paljon. Koska mä odotin sitä niin paljon, että mä pääsen näkemään nämä mun vanhat tutut sankarit uudestaan. Niin se vähäinen, mitä niistä näkee, niin harmi. Tosi harmi, koska Sekasin ykkös- ja kakkoskaudet on ihan helvetin loistavia. Mä tykkäsin molemmista tosi paljon.
Ja suosittelen kahtomaan. Ne pystyy katsoa tosi nopea läpi. Ne jaksot on tosi lyhyitä. Ja no, ykköskauden jakson pystyy katsoa vaikkapa putkeen. Kakkoskauden jaksot on hieman pitempiä, mutta kyllä senkin pystyy katsoa silleen niin kuin putkeen. Mutta Love Millas mä en tosiaan muista paljon. Sen mä muistan ainoastaan, että tässä on niin kuin pisin homosuudelma, mitä on tehty. Vissiinkin, onkohan se ennätys vieläkin, niin kuin, että tässä sarjassa on pisin homosuudelma, mitä on ikinä tehty. Joka tapauksessa, kyllä mä tästä pidin. Tää pitäisi joskus katsoa kyllä uudestaan, koska mä en oikeasti muista tästä yhtä mitään. Mut joo, tätäkin voin lämpimästi kuitenkin suositella. Tämä kuuluu ihan päteviin, hyviin niin kuin tämmöisiin nuorisosarjoihin, mitä Suomessa on tehty. Mut Sekasin on paljon parempi. Et sitä suosittelen, jos sitä ette ole kahtonut. Et siinä on myös ykköskaudella muun muassa pienessä, en viitti nyt ehkä spoilata, mutta se yksi tosi kova artisti on siinä pienessä cameo-roolissa. Siitä nautin itse tosi paljon. Sitten seuraavaksi toinen Kari Hietalahden nimike, mitä minulta täältä löytyy, on Vintiöt. Ja mitä nyt lähtee Vintiöistä sitten sanomaan? Tässä on hyviä sketsejä. Meillä maailman vahvimmilla miehillä on semmosia tavoitteita ja niin edespäin. Ja sitten seinää putkii täysiä. Rane. Mitä Rane? Ja sitten Hietalahden hanska. Mitä? Väliaika, kahvia ja pullaa ja vaikka ei mitä hienoja sketsejä, mä en nyt tarkalleen ottaen hirveän paljon sketsejä muista, mutta kyllähän siinä tullut ne tärkeimmät varmaan tuli siinä. Tosiaan mulla on niin monesta näistä showsta, mitä mä omistan, niin ihan helvetin pitkä aika, niin mun muistikuvat on tosi hatarat, mutta Vintiökin kuuluu niinku tämmösiin tosi nostalgisiin sarjoihin mulle. Näitäkin pitäisi katsoa, esimerkiksi tämänkin pitäisi katsoa kyllä jossain kohti uudestaan nämä kaikki jaksot. Niin paljon pitäisi katsoa, hemmetti saikoon, miten mä ehdin ja mitään. Sitten, samasta alesta, mistä ostin Uuno Turhapuro-boksin, niin ostin myös tämmöisen kummeliboksin, missä on kaikki maailman jutut. Kaikki sarjat. Tässä ei valitettavasti elokuvia ole, mutta tässä on kaikki, mitä TV:ssä on esitetty. Ainakin, mitä TV:ssä on esitetty vuosina 1991-2004. Mutta niin. Elikkä Kummeli TV-sarja sekä Vanaja-trilogia. 28 tuntia matskua on Kummeli TV-sarjassa ja 15 tuntia matskua Vanaja-trilogiassa. Joo, on tää kyllä, tää on. Mä en oo ehtinyt hirveän paljon näitä nyt kahtoa, että kerran mä mun äiskän kanssa aloitin, silloin kun mä vielä asuin äiskän nurkissa, niin me katsottiin vissiin tätä ekaa kautta jonkin aikaa. Mut sit se vaan jäi, ja sit me ei katsottu tätä loppuun asti. Joten pitäisi ehdottomasti kyllä kahtoa. Tässä boksissa on myös samalla tavalla nämä levyt kuin Uuno Turhapuro-boksissa. Eli tämä sydeemi on ihan hyvä sydeemi. Mun oma historia Kummelin kohdalla on vähän mä en ole nähnyt paljon paskaakaan. Joskus nähnyt jotain, mutta hyvin hatarat muistikuvat joskus. Olisiko ollut ala- ja yläasteellakin jotain vissiin tätä sarjan jaksoja, katsottiin joillakin ennen kesälomaa pääsyä tai jotain vastaavaa. Ja joo, mun mielestä vaikea sanoa, että onko tämä huumori nyt niinku ihan täysin mun juttu, koska mä oon nähnyt niin helvetin vähän, mutta
Kyllä mä niinku, mulla on pienen muotoinen kiinnostus tätäkin niinku sarjaa kohtaan, koska kummeli on niinku tosi suuri osa suomalaisuutta. Ja tää on legendaarinen sarja. Legendaarist huumori, legendaarist läppää. Joten ihan senkin puolesta pitäisi katsoa. Ja nyt mulla tuli tässä kohtaa mieleen yksi kotimainen sarja nimeltä Pultti pois. Mä jo heti tässä alkuun spoilaan sen, että minä en valitettavasti sitä omista. Mutta siitä on ihan sama juttu mulla. En mä oon nähnyt jaksoja sieltä täältä ja joitakin sketsejä sieltä täältä, joten siitäkään mä en osaisi mitään teille sanoa. Tää on vähän harmillista, mutta kun minun fanitukseni kohdistuu niin kuin tosi paljon eniten animaatioihin ja jenkkifilmeihin ja kaikkeen tämmöiseen. Että jostain Disney-leffoista pystyn puhumaan vaikka monia tunteja, mutta kummelisten pysty puhumaan saatana edes minuuttia. Että tämä on tämä minun elämäni. Mutta joo, sitten seuraava sarja onkin semmonen, mistä mielelläni pälpättäisin vaikka vähän pidempääkin, nimittäin Kimmo. Ja Kimmo on oikeasti tosi kova kotimainen sarja, mutta heti minun on tähän alkuun sanottava semmoinen ikävä totuus, että kolmoskautta ei tehty fyysiseksi. Siis mua on se kismittänyt niin kuin siitä asti, kun kolmoskaus julkaistiin. Ja kuinka pitkä aika siitäkin on. En muista. Monia vuosia kuitenkin. Ja no, onneksi kolmoskauden pystyy katsoa Yle Areenasta. Että jos mä haluan Kimmo Maratonin pistää tulille, niin sieltähän mä pystyn sitten sen viimeisen kauden katsomaan. Mutta näin keräilijänä olisi ollut kiva saada myös sekin hylly. Kimmo on tosi nerokas komediasarja, mikä ei pelkästään naurata, vaan kertoo ihmiselämistä ja vieläpä todella nerokkaalla tavalla. Jokainen hahmo on jollain tavalla tosi kiinnostava. Esimerkiksi Jussi Vatasen näyttelemä Kimmo, niin Kimmo on tavallaan tosi niin kuin laiska, yrittää päästä elämässä tosi helpolla. Ja silti se on tosi niin kuin symppisluonteinen, kyllä se niin kuin auttaa ihmisiä, varsinkin ihmisiä, joista välittää tosi paljon. Ja se aina joutuu kaikenlaisiin kommelluksiin, koska se tuntee kaikennäköisiä ihmehörhöjä, kuten Rönni, jota näyttelee aivan loistava Mikko Leppilampi. Ja Leppilampi tekee varmaan tässä niin kuin parhaimman roolisuorituksen ikinä. Ja sen verran Rönnistä voin tässä kohtaa kertoa, vaikka te ette olisi tätä sarjaa kahtonut, niin mua harmittaa ihan helvetin paljon, että Rönnin tämä hahmo on paljon vähäisemmässä osassa kausilla 2 ja 3. Ja Rönnille ei keksitä läheskään niin hyviä juttuja kuin mitä ykköskaudella. Sen takia tämä ykköskaus on kaikista paras. Ja totta kai itse legendary Kari Hietalahti on myös tässä mukana. Ja sen roolia taas suurennetaan kauteen 2 ja 3. Ja ai että se on varmaan tekijät huomasi, että tämä on selkeästi niin kuin fanisuosikki niin kuin monien mielestä Nissinen, jonka kantarepliikkeihin kuuluu haista, paska paino helvettiin sitä. Niin siitä selkeästi tykättiin ja ei ihme, Nissinen on ihan hemmetin äijä hahmo. Ja monia muitakin legendoja, tässä on Timo Lavikaista sekä Pamela Tolaa sekä Kari Ketosta. Monia huippunäyttelijöitä. Et meitsi rakastaa tätä sarjaa niin kuin yli kaiken. Tämä menee mulla niin kuin heittämällä niin kuin kotimaisten sarjojen niin kuin top 5 niin kuin helposti. Tosiaan Pamela Tolan hahmon korvaa Malmivaara tässä, mutta koska tämä näyttää niin kuin tosi paljon, Malla Malmivaara näyttää tosi paljon Pamela Tolalta, joten enhän minä ekalla kerralla edes huomannut sitä. Jotkut on varmaan siellä silleen, että miten se huomaa, näyttää ihan erilaisilta. En mä tiedä, mun mielestä näyttää tosi paljon samanlaisilta. Mä en huomannut eroa ennen kuin mä luin. Että, ja mä pääsin vasta lukemaan tämän, kun mä ostin tämän kannen.
Että ekaa kertaa mä tämän kakkoskauden katsoin TV:stä, kun se tuli ensi illassa. Tämän fyysisen ostin paljon myöhemmin ja sitten mä katsoin, että Malla Malmivaara, ketäköhän hahmoa se näyttelee tässä. Ja sitten mä oon vaan silleen, että mitä? Se näyttelee Ullaa? Mitä vittua? Ja sitten mä oon, että Pamela Taa on mennyt, mitä helvettiä. Mutta niin kuin, yleensä mä suivaan on tosi paljon, jos joku näyttelee ja korvataan. Varsinkin kun mä huomaan sen tosi paljon, mutta tässä kun olen huomannut, niin mä oon oikeastaan suivaannuttanut yhtään. Mä olin vaan niin kuin jälkikäteen silleen, että what the fuck, ei hemmetti. Niin kuin, joo. Okidoke, sitten otetaan täältä seuraavaksi minun ehkä lempparini näistä sketsishousta. Ja se on Pulkkinen, oh yeah, motherfucking Pulkkinen, saatana. Kato, Souli, terve! Mitä räpylän jalka? Ei saatana, tää on vittu kova sarja. Kovaa sketsiä. Ja minullahan kaikki kaudet, perkele, on kaikki 3 kautta. Pitää omistaa, olen huge fani. Mitä sä sörkit siellä? Etkä sä mennyt jääkaappia? Älä ota sitä jogurttia siellä. Se on minun jogurtti, se jogurtti siellä. Aivan loistavaa settiä, oikein. Ai että. Pulkkiset. Huhhuh. Mä rakastan näitä. Esko. Vittu. Esko. No vittu. Vittu mitä? Se on hyvä, kun mä en osaa kertoa näistä mitään, niin mä vaan hoen näitä sketsisanoja tässä. On tääkin saatana laatukontenttia saatana tupessa. En minä osaa mitään näistä, mutta siis joo. Nää jätkät improo tosi paljon niiden sketseissään ja sen huomaa. Ja välillä ne on jopa jättänyt niinku semmoset pienet niinku repeämiset, että ne niinku vähän niinku repee kesken sketsin. Mut silti ne jotenkin pitää sitä yllä ja jatkaa sen pienen repeämisen jälkeen kuitenkin niin loppuun maaliin. Ne on tämmöiset asiat jättänyt niin tänne sekaan. Ei ne ole mitään uusinta ottoja ottanut. Tosi varmaan sit, jos ne repee oikein kunnolla, niin sitten varmaan uusinta otot ottanut. Mut mun mielestä tässä on jotain aitoa. Ja ne antaa tämmöiset repeämisetkin olla täällä messissä. Ja en tiedä. Tää on mun mielestä legendaarisin kotimainen sketsisarja, mitä ikinä on tehty. Tai no ei ehkä legendaarisin, mutta ainakin oma lemppari. Että tää on tullut katsottua ihan vitusti, niin lapsena kuin myös vanhemmalla iällä. Että tää on hemmetin kova. Minun isäni oli kerran juoppokuskina Tampereen lähiöalueella. Ja en mä voi kertoa tätä tarinaa sen enempää. Laita Elvistä äkkiä tulemaan. Jee, Osmo, my man. Osmo itse asiassa oli innoittaja. Mäkin olisin halunnut mennä niinku radiotyöhön joskus nuorempana. Itse asiassa mulla on edelleenkin semmoinen fiilis, että olisi kiva päästä niinku radiotyöskentelemään. Niinku pälpättää, ottaa jotain vieraita ja jututtaa niitä ja sitten laittaa väliin Elvistä tulemaan. Ei välttämättä Elvistä tulemaan, mutta niinku kaikennäköisiä biisejä niinku radiossa laittaa niinku kuulumaan ja se olisi ihan vitun siistiä hommaa. Et siitä mä dikkaisin ihan saatanasti. Anyway, Pulkkinen, vitun masterpiece. Jos ette ole kahtonut, niin kannattaa kahtoa. Mun mielestä Yle Areenassa näkyy, mutta valitettavasti Yle Areenassa näkyy semmonen pikku paska saatana kuva. Niin sen takia se on ihan perseestä. Sen takia on hyvä omistaa nämä levyllä, niin näkyy saatana koko kuva saatana telkkarissa. Oi, saatana, legendary materiaalia. Oi, Pulkkinen. My man, Pulkkinen. Joo, laitetaan hetkeksi tää hattu päähän. Musta tuntuu, että mun pitää olla edustuskunnassa tässä. Edustavana suomalaisena. Suomi on maailman paras kotimaa. Hepparallalla ja jeppäräppättää, joo. Mennään eteenpäin ja seuraavana täältä otetaan vähän stand-up-koomikkoa. Ja täällä on koko vartalomies osa 1.
osa 2, osa 3 ja osa 4. Minä nämä jostain aleraalista otin kaikki varmaan pitosen hintaa tai jotain sinne päin. Ja olin ihan onskuna, että Hedberg, my man Hedberg, nytten fyysisenä tallenteena ujuma, osta koko sarja. Mun pitää itse asiassa tsekata muuta, että onkohan näille tullut jatkoa. Et jos näille on tullut joku kokovartalomies vitonen, siis mä oon kuullut kokovartalomies vitosesta niin kuin showsta, mutta mä en yhtään tiedä, että onko siitä tehty mitään DVD-versio. Että jos on, niin totta kai aion sitten ostaa. Oishan Hedberg kiva päästä nyt näkemään kerran elämässä edes livenäkin, mutta vittu, kun on tämmönen köyhä paska ja asuu Kouvolassa, eikä tänne vittu tule vittu ketään julkiksi ja esiintyy vähän, niin mahdollisuudet on vittu saatanan pienet perkele. Ne on saatanan pienet, ei tämmöisellä helteellä tätä saatanan lakkia voi kyllä käyttää. Se on varma. Mut joo, nää on hyvää stand-up-koomikkaa kaikki. Hei, perä, hyvä. Sillä on hauskoja juttuja, sillä on meininkiä ja se muuttaa aina ääntä sillä tavalla, kato, kato. Ja kaikkea maan ja taivaan välillä, kaikkea hassua vetää päästään. Ihan helvetin läppäin. Mihin laikkiin? Ja mun on ollut aina ihan älyttömän vaikea sanoa, että kumpi on parempi, Hedberg vai Ismo Leikola. Koska Ismo Leikolan matsku tuntuu nerokkaalta. Mutta Hedberg tuntuu niin kuin talenttina tosi semmoiselta mukavalta persoonalta. Molemmat naurattaa eri tavoilla. Mulla ei valitettavasti ole Leikolalta muuta kuin tämä kasvaa ihmisenä elämän mittainen stand-up show. Mutta tämä on ilmeisesti yksi parhaimpia Leikolan showta, joten sinällään mä olen onnellinen siitä, että minä omistan tämän. Ja tämä on tosi nerokas kokonaisuus, mikä niinku alkaa syntymään lapsuudesta. Sitten on teini-ikä, sitten on muusikot, sitten on aikuisuus, sitten on parisuhde, sitten on keski-ikä ja sitten on vanhuus ja kuolema. Sitten on vielä enkore, kuoleman jälkeen Jumala. Puolitoistuntinen paketti, tosi napakka show. Pidän tosi paljon kyllä Leikolan huumorin tajusta sen vitseistä. Ne on ihan vitun nerokkaita, hyviä vitsejä. Oogidoge! Viimeinkin päästään vähän modernimpaan. Tässä on oltu saatana nyt luokkakokous ja no kimmat on ollut melkeinpä ainoat modernit ja sitten tietysti Lomemilla ja ihmisten puolue, mutta tai no onhan tässä aika paljonkin moderni ollut, mutta niin kuin elokuvaa puolelta nyt tulee enemmän niin kuin sitä, mistä minä tykkään ihan helvetisti. Ja joulun tarina. Jos te olette kattonut, kannattaa mennä kahtomaan. Vaikkapa tämän videon jälkeen, jos ette ole vielä kahtonut, niin mun top 10 kotimaista elokuvaa listaa. Se on oikein mainio video. Itse tykkäsin siitä videosta tosi paljon. Siellä on muun muassa monia leffoja, mitä tässäkin videossa varmasti tulee esitettyä. Juu, lähes varmaan kaikki on niitä, mutta no, anyway. Vuoden 2007 katsotuin kotimainen elokuva, Joulun tarina. Tää menee mun heittämällä myös parhaimpiin joululeffoihin. Tässä on tosi hyvä tunnelma, niinku musiikki, miten tää tarina lähtee rakentumaan. Ja tää on tosi semmonen hyvän mielen elokuva. Tää näyttelijä Hannu-Pekka Björkman tekee ihan helvetin hyvän roolisuorituksen joulupukkina. Se sopii siihen täydellisesti. Mulla on yksi toinenkin Hannu-Pekka Björkman, eli semmoinen nostalginen elokuva, mikä mun on pitänyt pitkään katsoa uudestaan, nimittäin Haarautuva rakkauden talo. Olikohan se Haarautuva rakkauden talo se elokuva? En tiedä. Mä katsoin sen joskus lapsena, ja mulla on semmoinen muistikuva, että siinä oli suihinottokohtaus. Muistanko oikein? Jos te olette nähneet Haarautuva rakkauden talo elokuva, niin kertokaa, että muistanko minä oikein, vai onko tämä joku minun uni mahdollisesti ollut? Toivottavasti ei. En minä mitään semmosia unia näe.
En minä näe mitään pervoja unia. Tässä kehtaatkin väittää sille. Tässä kehtaatkin. Anywho. Joulun tarina. Oikein mainio pläjäys. Me likee so much. Tässäkin on Mikko Leppilampi. Sekin on aivan loistava. Näyttelee, se on monissa legendaarisissa elokuissa. Ja tässä on myös Antti Tuisku. Ui jumata, se on Antti Tuisku. Ja Antti Tuiskun tekemä biisi. Soiko se nyt lopputeksteissä Valovuodet? Niin, on helvetin hyvä. Aliarvostettu Antti Tuiskun biisi. Mä laitoin sen heti listoille, niin kun mä katsoin tän tässä. Oliko se viime vai sitä edelliseen jouluna? Uudestaan. Laitoin heti listoille. Joka joulua mä tän yleensä katon kyllä läpi, että tää kuuluu kyllä niihin mun jouluvakkareihin. Mut joo. Meitsi pitää tästä tosi paljon. Jälleenkään en oikein osaa mitään muuta sanoa, mutta tässä on taikaa. Tässä yhdessäkin sanotaan tähtimäärässä, jos Walt Disney olisi osannut juuri tällaisen joulukortomuksen tehdä, niin hän olisi tehnyt. Se on oikein, tässä on huomattavissa jotain semmoista Disneyn satumaisuutta, semmoista samankaltaista tarinaa. Se on tarinankerrontaa. Tämä on tosi tämmöinen perheleffa. Niin hyvin kuin vaan olla ja voi. Ja suomalaiset kyllä osaa tehdä välillä tosi hyviä perheleffoja. Kyllä nyt löytyy muutamia paskojakin, mutta tosi hyviä on osannut tehdä. Mä oon tykännyt tosi paljon näistä suomalaisista perheleffoista. No, yksi myös kotimainen perheleffa on semmoinen kuin Myrsky. Ja minähän olen Myrskyn hommannut ihan senkin takia, että minä tämän joskus kirjastossa lainasin nuorena poikana, lapsena. Ja vissiin kattelin sitä muutamankin otteeseen silloin, ja pitkä aika oli, kun viimeksi tätä kahtoin. Ja nyt kun puhun tämmöisistä Myrskyn kaltaisista ihanista lasten elokuvista, niin ai, itse legendary hattu, se on palannut minun päähäni. Te olette odottaneet sitä, minäkin olen odottanut sen päähänlaittoa jo pidemmän aikaa, ja minä tyysti unohdin, että minunhan piti olla tämä hattu päässä vittu joka vitun videolla, ja minun aikaisemmat elokuvakokoelmani videot, niin eihän niissä tätä hattua ollut noissa, kun minä noita komedia-elokuvia kahtelin niin päässäni ollenkaan. Perkele minua, saatana, mutta nyt hattu on minulla päässä, ja elämä kukoistaa, elämä on viimeinkin hyvää, kun voin pitää tätä hattua päässä. Anyway, Myrsky on oikein mainio koiraelokuva. Ainoat heikot hahmot tässä on nämä saatanaan teinit. Nämä ei osaa näytellä vittu yhtään. Nämä on helvetin huonosti käästetty. Käästin on näiden kohdalla ollut kyllä paskinta paskuutta ikinä. Mutta muut osaa kyllä näytellä. Ja Myrskyhän on Kaisa Rastimon ohjaama elokuva. Ja Kaisa Rastimohan on muun muassa ohjannut Heinähattu ja Viltti tuossa vuodelta 2002. Joka on minun ultimaattisia lemppärielokuvia. Sekin täältä tulee, älkää huoliko, se tulee täältä. Ja minä varmistan sen, että minulla on tämä hattu päässä, kun se tulee. Se on varmaa se. Juu. Myrsky aika suojelevainen koira. Jos pikkutytölle meinaa jotain käydä, niin hän kyllä menee ja tappaa. Tappaa kaikki, jotka, jos joku edes tönii tätä vitun pikkutyttöä, niin hän tappaa. No joo, ei ehkä nyt ihan niin rankka filmi ole kyseessä kuitenkaan. Lasten elokuvahan tämä on, mutta joo, tässä on hyvä tunnelma. Meitsi kyllä tykkää Myrskystä, vaikka se ei nyt ehkä niin hyvä ole. Mutta se on silti hyvä. Niin hyvä, mutta hyvä. Ja nämä on ne mun loppusanat, saatana. Onko musta enää mihinkään puhumaan näistä, kun en mä osaa puhua. Ja sitten mun on vaikea puhua, kun mä en muista mitään. Mä otan tän nyt hetkeksi aikaa pois, koska nyt lastelle voi tuu vähän aikaa. Ei, minun hiukseni. Ne ovat pilalla. Atut ovat pilanneet minun hiuskokoelmani. Hiuskokoelma. Niin, minähän keräilen omia hiuksianikin. Aina laitan talteen jokaisen hiuksen, kun olen käynyt partuissa. Kokoelma kasvaa. Laitetaan näitä vittu laatikkoihin. Ja vittu saatana, varastotila täyttyy saatana mun vanhoista hiuksista. Hieno hiuskokoelma, vuoden 2008. Hius, heinäkuussa leikattu. Löytyy sieltä, se on yksi minun helmiä. Mitä vittu.
Joo, joo, mennään eteenpäin. Tässä seuraavana vuorossa on Rare Exportti. Varmasti monille tosi kuuluisa elokuva. Tämän on ohjannut samainen tyyppi, joka on ohjannut muun muassa Big Game-elokuvan ja suomalaisen hittielokuvan Sisun. Sisun on käynyt katsomassa jokainen suomalainen elokuvateattereissa ihan onnessaan. Kuka sen ohjaajan nimi nyt olikaan, en muista. Jalmari Helander ja sitten Sisun tietysti tämä päänäyttelijä oli Jorma Tommila. Jorma itse, kova äijä. Tässä hän on myös mukana ja tässä on myös Onni Tommila ja Tommi Korpela. Tässä on kaikki saatanan kovat äijät mukana yhdessä hienossa jouluelokuvassa, jossa äijät vangitsevat tontun. Ja tämä tonttu maksaa, kostaa heille karvaasti. Joo, mun täytyy myöntää sikin, että mä en tästäkään leffasta muista vittu yhtään mitään oikeesti. Mun pitäis katsoa elokuvia enemmän. Tai sit, en mä tiedä, en mä varmaan pystyis tätä videota missään määrin tehdä. Vaikka mä katsoisin nämä kaikki putkeen niinku. Ne, jotka mä katsoisin niin kuin ihan alussa, niin ne mä olisin jo unohtanut siihen mennessä. Sen takia minun kaltaisen ihmisen on järkevä vain tehdä niin kuin yksittäisiä elokuvien arvosteluja, koska silloin heti katselun jälkeen on tuoreessa muistissa ja mä pystyn kokoamaan minun ajatukseni hienosti, että tämän takia minä pidin tästä. Mut joo, kai sekin varmaan riittää selitykseksi, että tässä on kovia jätkiä saatana näyttelemässä ja tämä on tosi uniikki elokuva, että sen takia tykkään tästä, mutta en minä usko. Ei se varmaan kaikille riitä ja jotkut haluaa niin perkeleemaan syvällistä settiä minun suustani, että minä en kykene siihen. Minä olen liian normi. Minä olen liian onneton sellaisiin juttuihin. Joo, mennään eteenpäin ja seuraavana tässä on Häiriöntekijä. Monista lyhyistä sketseistä koostuva täyspitkä elokuva, jossa sekoillaan maan niin perkeleesti, että tässä on niin helvetin outoja sketsejä. Ja tässä on myös legenda itse, Tommi Korpela. Ja toinen legenda, eli Ime Parsaa, Eero Ritala. Siinähän ne ovatkin kaksi legendaa, yksi elokuva. Kestää vain tunti 21 minuuttia, joten ei ole pitkä ja tästä saa helvetin kovat naurut. Joten katsokaa, Häiriöntekijä. Tässä on mies, joka ajaa itsensä täysin karvattomaksi. Ja sitten kokee olevansa vauva, joka aloittaa elämänsä alusta asti. Ja kun hän näkee minut, hän näkee, että minulla on kaunein hymy. Joo, hauskaa. Hauskaa sittiä. Tässä videossa nähdään hauskaa sittiä. Sisko tahtoisin jäädä. Tämä jos mikä on minun yhtiä lemppari teinikomedioita ever. Ja koska tämän vissiin katoin, oliko se nyt alkuvuodesta vai viime vuoden puolella, niin minä jopa muistan tästä yllätys jotain. Tuliko tämä ihan täysin yllätyksenä? Nyt minä menen vain sanomaan, että tässä on hyviä näyttelijöitä ja tämä on minun soft spottini, eli nuorisoelokuva. Viimeinkin pystyn sanoa jotain muutakin. Ja tässä on tosiaan biisi nimeltä Sata salamaa iskee tulta. Se on kova biisi. Ja sitten tässä kiroillaan niin maan perkeleesti näistä tytöistä. Tämä, olikohan tämä nimi nyt Siiri? Joo. Sara Mellerin näyttelemä ahmo. Näyttelee Kikkaa muun muassa siinä uudessa Kikka-leffassa. Sen Kikkaleffan muuten mä haluan nähdä, koska mulla on semmoinen tunne, että mä varmaan tykkään siitä. Mä en varsinainen Kikka-fani ole, mutta muutama sen biisi on tosi bängeri, mikä on ollut mulla kuuntelussa lapsesta saakka. Niin. Ja muutenkin mä tykkään tämmöisistä musiikkiartistien elämänkerta-elokuvista. Niitä on kiva kahtella, mä tykkään niistä. Kotimaista saa tehdä ne hyvin semmoisella perinteisellä, mutta viihdyttävällä tavalla. Mut joo, tässä on hyvää settiä. Siiri on oikein hullu hahmo.
Tässä on myös hyvää, no en mä nyt sano huumoria, mutta semmoista just semmoista teinimeininki, joka nostattaa mulla niinku hymyn huulille, kun vittu nää menee vaikkapa panemaan jotain jätkeä saatana Linnanmäelle ja sitten tulee jotkut vartijat ja sitä äkkiä pitää lähteä sieltä pois, nosta housut ylös ja kaikkea tämmöistä paskaa ja sitten ne vaan repee siellä, että olipas hauskaa. Ite panit läskiä ja tämmöistä naureskelee siellä. Ja sitten se sama lihava tyyppi tulee myöhemminkin risteilyllä, heittelee tuota pallomeren palloja ja on silleen vaan, että olispa pillumeri ja kaikkea tämmöisiä heittoja. Ja pakostikkin ne nostaa minulle hymyn huudelle, koska minä muistan, että tämmöistä kielenkäyttö oli myös minunkin yläaste elämäni. Joten minulla on niin kuin vahva semmoinen, niin kuin, tavallaan en mä, no samaistun tavallaan tähän ja tuntuu, että tätä katsoessa minä olisin päässyt elämään minun omaa yläaste-elämääni hieman uudelleen. Tosin minä nyt en missään risteilylaivoilla koskaan ollut. Minä olin sen verran tylsä tyyppi yläasteellani. Juu. Enkä muutenkaan missään pippaloissa ollut muuta kuin jonkun kaverin synttäreillä, jossa oli muutama ilmapallo, mitä pomputella. Että se sitten siitä, se oli minun yläaste storytimeni siinä. Pomputtelin ilmapalloa ihan onnessani. Kuinka korkealle saan, ei saa koskea maata. Kyllä, se on selvä, mutta tästä minä pidän ihan helvetisti. Tämä on mun heittämällä lemppareita. Tämä on tullut vuonna 2010. Mä olin silloin 12-vuotias, eli tää on tullut vähän sen jälkeen, kun mä menin yläasteelle. Joten sen takia mä uskon, että kaikki mun ikäiset on varmasti tykännyt tästä. Ja ne, jotka on ollut sillä hetkellä yläasteella, kun tää on vaikkapa tullut elokuvateatteriin, ja ne on mennyt vaikka kahtoa tätä silloin, kun ne on ollut vaikkapa 8 tai 9 luokalla, niin uskon, että nekin on varmasti tykännyt tästä. Mutta juu, hyvä leffa. Tikkaan tosi paljon. Sitten yksi toinen suosikeista, nimittäin vuonna 85. Ja tosiaan suomirokki. Mä rakastan suomirokkia ihan vitusti. Ja tässä kuullaan muun muassa Eppu Normaalia, Juice Leskistä ja Popedaa. Ja kaikki on vittu legendary. Ne on kaikki ihan vitun kovia artisteja. Mä tykkään niistä kaikista ihan vitusti. Ja Popedan mä niin nähnytkin 2 kertaa livenä. Olen onnekas, kun nyt Popeda on lopettamassa pian, niin voin sanoa, että olen nähnyt heidät livenä. Mulla oli tarkoitus myös mennä kahtoa Popedaa ennen kuin se tässä lopettaa, mutta eihän minulla vittu rahaa ole. Joten mutta minä tykkään musiikkia kuunnella myös ihan niin kuin kaiuttimista ja chillata himassa. Mä voisin sanoa, että jopa hieman enemmän tykkään kuunnella musiikkia silleen kuin keikoilla. Mulla on ihan kiva, että mulla on niin kuin muutama tämmönen keikka- ja festarikokemus takana. Mä tiedän vähän, millaista meininki on, mutta ne ei kuitenkaan ole ihan mun juttu. No, tässä on ihan vitun legenda äijä, Ryno Nordin, Malla Malmivaara, Jussi Lampi. Sitten se Pulkkisen näyttelijä ja Kummelin näyttelijä. Kahden eri se on näyttelijä. Pulkkisen näyttelijä ja Kummelin näyttelijä. Legendoja riittää. Ja niin kuin en mä tiedä. Tää huumori uppoo. Tän leffan meininki uppoo. Tosi paljon. Mä en tosin nyt muista kyllä tästä hirveän paljon. Tästä on aikaa. Mun pitäisi tääkin uudestaan katsoa. Jälleen kerran samaa paskaa jauhan tässä. En muista, pitäisi uudestaan katsoa. Niin se vittu on monen leffan kohdalla, että teidän pitää ymmärtää suurena elokuva-ihmisenä näitä leffoja, mistä on pitkä aika, niin niitä on oikeasti saatanasti. Mut joo, voisinhan mä tän vaikka pistää heti tän videon jälkeen koneessa. Itse asiassa, miksikä se ei? Minähän voisin katsoa tämän nytten heti. Heti kun tämän videon lopetan, joten laitankin tämän tänne vähän nurkempaa syrjään. Niin. Sitten kun tämän videon teon jälkeen lähden syömishommiin, ruokahommiin, niin pistän tuon sitten koneeseen ja pääsen nauttimaan vähän suomirokista.
Meiningeistä. Suomirokista puheen ollen, teit meistä kauniit. Teit meistä kauniimpaa kuin muut. Teit tunnelmaa. Teit parempaa. Apulanta, senkin olen nähnyt kerran livenä. Kiitos minun pikkusiskoni. Hän oli olikohan nyt kesätöissä vai missä töissä oli festareiden lipun myyjänä vai mä en tarkalleen muista, mutta hän sitten sai niinku tämmöisiä ilmaispääsyjä, ilmaislippuja, jotka hän antoi sitten minulle ja minun friendilleni. Hän ei valitettavasti itse jaksanut mennä työpäivän jälkeen näitä bändejä kuuntelemaan, mutta eiköhän, koska hän käy nykyään kesäfestareilla tosi paljon ja tällaista, niin on varmaan päässyt apulennan jo kuulemaan kuitenkin nykypäivänä. No, tämä apulennan oma tarina, niin ei varmaan tule yllätyksenä, mutta en mä muista tästä mitään. Voi vittu. Mä kuitenkin ainoa, minkä mä muistan loppujen lopuksi, on se, että tykkäsinkö mä tästä. Se on ainoa, minkä mä muistan. Ja mulla on semmoinen muistikuva, että tää oli ihan jees. Että tää ei kuulu mikään mun niinku semmoisiin älyttömän niinku parhaimpiin mun lemppari kotimaisiin, mutta ei todellakaan niihin huonoimpiin kotimaisiin. Että tää menee semmoiseen ok-tasoon. Ja niin. Mua harmitti aikoinaan, kun mä tän näin, että tää kertoo apulannan niinku pelkän syntytarinan ja pelkän tän. Tai no ei mua haittaa se, että se oli syntytarina, mut kun tässä ei ollut niinku niiden biisejä paljon paskaakaan. Vaikka ne kertoo vaan syntytarinan, niin olisi kiva, jos tässä olisi kuitenkin ollut niinku biisejä niinku niiden uralta niinku. Mutta tämä leffa ei niinku siinä mielessä, tämä ei ole faniteos. Että olisi laittanut tähän niinku kaikki parhaimmat biisit, niinku vaikkapa joku Queenin Bohemian Rhapsody, joka selkeästi niinku laittaa kaikki ne niinku ihan parhaimmat biisit siihen leffaan, mitä Queen on tehnyt. Ei, tämä ei ollut semmoinen. Tämä on niinku tosi semmoinen tarina. Ja kyllä tämä voi tarinanakin olla faniteos, että älkää ymmärtäkö väärin, mutta en mä tiedä. Mä olisin halunnut niitä biisejä kuulla. Tosin mä voin niitä biisejä toki kuunnella niin kuin muutenkin, mutta silleen, että ne olisi päässyt kuulemaan leffassa. Ja tälleen. En tiedä. Se olisi ollut jotenkin ehkä kivaa. En tiedä. Se on semmoinen. En mä tietenkään mitään semmoista tyylistä, että jos joku biisi ei vaikka sovi johonkin kohtaukseen, niin lähden nyt sitä siihen niin kuin vittu änkemään, että vittu, tää on niin hyvä biisi tää Armo, tai tää on niin hyvä biisi tää saatana pahempi toistaa, niin pakko se on nyt tähän väliin tunkea sitä elokuvaa. Ei yle tunkemaan sitä elokuvaa, kun se ei sovi siihen yhtään saatana. Eikä siinä ollut sitten tämäkin. Ja niin. Mut joo, seuraavaksi täältä löytyy sitten Napapiirin sankarit. Oho, se oli väärinpäin. Ykkönen ja kakkonen. Ja mulla on kolmonen Blu-rayna. Nelosta en aio hommata, koska se on saanut paskoja arvosteluita. Ja siinä ei enää Jussi Vatasta. Joten siinä ne kaksi syytä, minkä takia en aio nelosta hommata. Kyllä mä voin sen joskus kahtoa, jos jokin suoratoisto on, mikä mulla on, niin tulee. Jos se vaikka jokin Viaplayhin tulee, niin kyllä mä voin sen kahtoa läpi. Ja sitten jos se osoittautuu ihan okoksi mun mielestä, niin sitten ehkä voisin myös ostaakin. Mutta toisaalta kyllä tämä trilogiakin mulle riittää. Ja tämä ensimmäinen osa nyt on se kaikista paras, se legendaarisin, mistä mä tykkään tosi paljon. Tässä ekassa osassa on myös niin kuin Jasper Pääkkönen, joka ei ole muissa osissa. Joten senkin puolesta on ihan helvetin hyvä. Ja tää meininki, siis jätkien tämmönen roadtrip-meininki tuolla saatana pohjoisessa, Suomen pohjoisessa, niin on tosi siistiä. Ne on jossain baareissa tai kohtaa jotain ulkomaalaisia tai ihan mitä vaan. Ja sitten kaikilla on niinku
eri syitä, minkä takia ne on tuolla messissä, erilaisia ongelmia ja kaikkea. Tämä on tosi helvetin kova pätkä siis. Meitsi dikkaa tästä tosi paljon, tästä ekasta napapiirin sankarista. Tämä menee kyllä ehdottomasti mulle niin kuin parhaimpia suomalaisia. Ja niin kuin, mä uskon, että ajan kanssa tämä tulee olemaan vielä niin kuin suurempi klassikko. Tämä on nyt moderni klassikko, mutta ajan kanssa tulee olemaan vielä suurempi klassikko. Ja, joo. Meitsi dikkaa ihan vitusti. Ja mun täytyy sanoa, että tämän jatko-osan kohdalla, niin tämä kun tuli elokuviin, onko tämä, minä vuonna tämä tuli, 2010, niin 5 vuotta myöhemmin tuli tämä jatko-osa. Niin kyllä tätä odotti tosi paljon. Ja mun faija, joka myös tykkää tuosta ekasta osasta, niin odotti myös tätä jatko-osaa jonkin verran. Ja me käytiin sitten yhdessä kahtomassa. Ja sillä hetkellä me pidettiin tästä tosi paljon. Me pidettiin tätä tosi hyvänä jatko-osana. Ja edelleenkin kyllä tämä on hyvä jatko-osa. Että tämä on paljon parempi kuin 3. Siis heikompi kuin 1, mutta parempi kuin 3. Ja jos miettii suomalaisia elokuvia jatko-osia, näin ylipäänsä, no Uuno Turhapuroa nyt ei lasketa, koska niissä nyt todellakaan se eka ei ole mikään paras leffa. Että se paras on joku aivan muu. Mutta tämä menee niin kuin jatko-osissa niin kuin tosi korkealle. Että no, mullahan on edelleenkin vieläkin näkemättä toi Mielensä pahoittaja 2. Joten sekin voi olla niin kuin tosi kova jatko-osa. Ainakin mitä mä oon kuullut, niin jotkut on sanonut, että se on paljon hauskempi kuin 1. Niin saa, voi olla. Mut joo, tykkäsin tästä 2. Ja vaikka 3. nyt on trilogian heikoin, niin sekin on ihan ok kyllä. Kyllä sen niin kuin kahtoo vielä. Että nämä kaikki 3, jos aloittaa napapiirin sankarit 1, niin kyllä siihen perään kattoo myös 2 ja 3. Vaikka se taso on sentään sen verran hyvä, että joissakin jatkoa siis kuten Tappajahaissa. Ei Tappajahan jälkeen jaksa halua katsoa mitään 2, 3 ja 4. Että sen kohdalla vaan kattoo se 1, koska ne jatko-osat on oikeasti sellaista kuraa, että ei kiinnosta. Ei vaikka olisi kuinka niinku fiilis nähdä haileffaa, niin sitten vaan muistaa, että ei vittu, se on vaan niin paska se 2 ja 3 vielä paskempia. Näin olla. Kyllä. Seuraavaksi, ja näistä me ei puhuta sit kauan, koska näistä on mulla omakin video minun kanavallani, nimittäin Pasilat kaudet 1-6. Joten lyhyesti ja ytimekkäästi minun yhtiä lemppari piirrossarjoja. Mä rakastan Pasiloiden huumoria tosi paljon. Jokseenkin näistäkin niin kuin eka puolisko kaudet 1-3 legendaarisia ja kaudet 4-6 vähän taso ailahtelee. Muutama hyvä jakso jokaisessa kaudessa, mutta läheskään kaikkea yhtä bängereitä. Juu, me like. Mutta vaikka minä rakastan Pasilaa, niin minä en todellakaan rakasta Pasila spin-offia. Tässä tämä huumori ei oikein toimi mulla yhtään. Mä niin kuin pyrin silloin, kun mä pidin Pasilan maratonia ja katsoin noin kaikki 1-6 kautta ihan onnessani silleen, että vittu oli kiva fiilistellä taas Pasilaa, niin mä ajattelin, että katsotaas nyt nääkin läpi. Enkä mä jaksanut katsoa tätä 1-kautta, kun joku 2-3 jaksoa ja sitten mä olin silleen, ei vittu, en mä pysty. Tää on niin paljon paskempi. Ja silti mä omistan nämä vittu. Mutta nämä on ostettu silloin, kun mulla oli oikeasti ihan vitun hullu ostamishimo. Ja mä vaan halusin ostaa kaikki Pasilat, vaikka nämä ei edes ole hyviä. Mä halusin niinku täydellisen kokoelman. Mutta myöhemmin olen tajunnut, että hulluahan se on ollut ja ihan täysin tyhmää. Ei mitään pidä ostaa, jos siitä ei nauti. Sanokaa minun sanoneeni. Että jos joku jatko-osa on paska, niin älkää ostako sitä. Vaan sen takia, että kokoelman pitää olla täydellinen.
Minä olen sortunut siihen monia kertoja, mutta nyt olen viimeinkin saanut vähän niin kuin hillittyä itseäni. Esim. En ole ostanut Star Wars episodi 9, Rise of Skywalkeria, vaikka minulla kaikki muut onkin, koska se oli paska. Ja olen pystynyt hillitä itseäni jonkin verran. Enkä aio esimerkiksi ostaa Black Panther 2, vaikka minulla on ykkönen. Enkä aio ostaa Ant-Man 3, vaikka minulla on ykkönen ja kakkonen. Että minä onnistun nyt hillitsemään itseni vähän paremmin. Mutta joo, Pasila, alkuperäinen original-sarja, tosi hyvä. Kakkoskaus, mun oma lemppari. Kakkoskauden lähes jokainen jakso on helvetin bangeri ja nostalginen. Mut joo, jos haluatte tietää mun mietteitä lisää Pasilasta, niin menkää katsomaan se lähes puolen tunnin. Onko se puolen tunnin video, missä mä siitä höpäjän? Ja sen videon mä oon tehnyt lähestulkoon heti sen jälkeen, kun mä olin noin Pasilat kaikki läpi kahtonut, niin siinä mun tarkemmat mietteet on luultavasti niin kuin parhaimmillaan. Sitten, seuraavana minulla on täällä minun uskomaton röllikokoelmani. Ensimmäisenä on 91 vuoden röllihirmuisia kertomuksia. Tämä on synkkä lasten elokuva tässä, rölli ryyppää. Ja sitten kun rölli ryyppää, niin se on silleen, että alkaapas tuntumaan aika mukavalta. Otetaan vähän vielä lisää, niin tuntuu vielä mukavammalta. Katta likaa ja sitten varpaitten. Joo, mä en osaa imitoida rölliä, mä oon ihan paska. Mä oon paska imitaattori, sen voin myöntää, mutta kova leffa, ihan vitun kova leffa, mutta hei, tiedättekös mitä? Tämä on vielä kovempi. Oi, rölliä metsäinen vitun henki. Juhlat alkakoon, alla kuusiston, juhlat alkakoon ja täyttyy maa. Kääkkäräpäräppäppää, Samuli vitun Edelman laulaa juhlat alkakoon biisin, voiko olla parempaa. Ja sitten on röllien vaelluslaulu, mitäs se nyt meni ikänsä. Dum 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 dum. Vittu. Vittu ukkometso. Dum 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 dum. Vittu se tuli mun päähän, kun mä yritin hyräillä saatana röllin vaelluslaulua, niin saatana ukkometso tuli ja turmeli minun pääni ja nyt minä en pysty enää muistelemaan näitä biisejä saatana yhtä hyvin. Mutta anyway, Rölli ja metsän henki, mun mielestä paras kotimainen elokuva. Tää on niinku vittu paras elokuva ikinä. En mä tiedä minkä takia. Onko kyse siitä, että tää on niitä harvoja kotimaisia fantasiaelokuvia, mitä on tehty. Fantasia on mun yksi lempigenrejä. Johtuuko tämä tunnelmasta siitä, että tämä on musikaali vai tarinasta, joka on jotenkin tosi vittu vie minut mukanaan heti? Vai näyttelijöistä, vittu Allu Tuppurainen, Kari Hietalahti, Samuli Edelman, Peter Fraasen. Vittu niin paljon kovia nimiä, että huijaa. En mä tiedä. Tää on vittu mun lemppari. Ja mulla on todellakin niinku tarkoitus tehdä näistä kaikista röllileffoista yksittäisetkin arvostelut. Minulla on kanavallani tällä hetkellä vaan Röllin sydän. Ja mä unohdin Röllin sydämen nyt kaivaa, koska mä valitettavasti omistan sen semmosena pienenä pokkaripaskana. Tiedätte, semmoset pokkaripaskat, jotka oli joskus myynnissä ja on varmaan edelleenkin jossain saatana myymälässä ehkä, en tiedä. Niin ne on ihan eri osastolla kuin nämä mun kotimaiset jutut, nämä perus DVD:t, niin kotimaiset Blu-rayt ja kotimaiset noi pokkarit on sitten ihan eri paikassa. Mutta mä en nyt muista, että olisiko mulla mitään muuta kotimaista pokkaria ollut kuin Röllin sydän. Ei varmaan. Mutta nekin mun pokkarit te pääsette kyllä joskus näkemään jollakin mun leffakokoelman videolla. En tiedä yhtään millä. Voisi tehdä semmoisen, kun nämä viimeisimmät on nyt ollut ihan vitun pitkiä nämä leffakokoelmaistelevideot, niin voisi tehdä semmoisen ihan vitun lyhyen minun pokkarit. Ja mä oon vaan silleen, tämä on hyvä ja tämä on hyvä. Ja sitten se loppuu siihen. Ehkä voisi tehdä semmoisen. Voisi freshimpää tehdä tähän sarjaan ihan vitun lyhyt osakin.
tässä on muutama ihan pitun pitkä. Anyway, sitten on, ei tämä vielä, vaan rölli ja kultainen avainhan tuli ekana. Minä meinasin sanoa, että kultainen häntä, mutta sehän on muumeissa on kultainen häntä, mutta rölleissä on kultainen avain. Kyllä. Näin on näppylät. Mä en oikeastaan, tää on ihan ok, mutta ei mikään ihmeellinen. Pitäis katsoa uudestaan. Tässä on kuitenkin legendaarisia röllilauluja, mitä on muun muassa siinä sarjassa ollut. Niin niitä on sitten tähän leffaan tungettu. Mä en valitettavasti röllisarjaa omista, koska mä en ole niin suuri röllisarjan fani. Mä oon kattonut sitä toki lapsena ja muutama legendaarinen biisi löytyy siitä sarjasta, mutta koska rölli vaan höpäjää siinä yksinään. Et siinä on tosi harvoin jotain muita hahmoja siinä sarjassa. On tosi muitakin, mutta on niin monia jaksoja, missä rölli vaan yksinään höpäjää. Niin sen takia nämä leffat on jotenkin paljon parempia. Koska tässä on rölliä ja monia muitakin hahmoja. Niin röllillä on niinku kanssakäymistä muiden hahmojen kanssa. Ja röllillä on niinku tarinaa, seikkailua. Niin, nämä on niinku sen takia paljon parempi kuin se röllisarja. Mutta kyllä sitä lapsena tuli pikkukakkoisesta kyllä kahtottua. Mut joo, tää on ihan ok. Ja sitten tää viimeinen röllielokuva, eli kaikkien aikojen salaisuus, niin tää on paska. Tää on suoraan sanottuna paska, mutta tämän mä nyt sitten ostin. Mä en siis ollut käynyt mitään leffateatterissa katsoa tai mitään. Mä kun kuulin, että on uusi röllielokuva, niin mä odotin, että tää menee mahdollisimman halvaksi, koska kultainen avain oli aika paska. Tosin ei nyt tää paska ollut, mutta ei mitään verrattuna näihin kahteen ekaan. Niin kultaisen avaimesta maksoi vissiin joku 10 € ostin sen, niin tämän mä päätin odottaa johonkin 5 loutaa, että ennen kuin mä ostan tän. Ja sitten kahtoin. Ja onneksi odotin, enkä maksanut tästä 5 enempää, koska eihän tämä kauhean hyvä ollut. Mutta mikäli haluatte, niin voin tehdä näistä kaikista kyllä arvostelut. Mä oon esimerkiksi kaikkea aikoina salaisuudenkin kattonut vaan kerran ja vittuuntunut siitä, niin ehkä jotkut haluavat tietää syyt, minkä takia olen siihen vittuuntunut. Mutta vain jos haluatte. En minä lähde tekemään mitään rölli kaikkia aikoina salaisuusarvosteluvideota, jos kukaan ei halua sellaista. Huhhuh, vittu vielä on saatana vittu yksi vitun pino ja mä olisin halunnut tehdä tämän vain jossain tunnissa, mutta eipä se nykkää. No niin, oi. Minkä mä laitoin päähän? No minähän laitoin päähän minun tunnistettavan lapsilippikseni, koska Niko ja Lentäjän pojat, ne ovat täällä tänään. Ja Niko on Lentäjän poika. Hänen isänsä on vittu joulupukin Reen, yksi niistä poroista. Ja sen hän haluaa tavata. Ja sitä hän lähtee etsimään ja perään tulee vittu sudet, jotka haluavat syödä. Ja susi, joka rakastuu puudeliin ja Nikon matkassa on hänen lapsuudessaan kasvatuksessa ollut isähahmo. Ja sitten on vielä mukana myös se helvetin. Näkyykö se tässä? Näkyyhän tämä lumikko. Ei kun vitun kumia, mikä vittu tämä on. Onko tämä nyt lumikko vai naali vai mikä helvetin eläin onkaan kyseessä? Minä en ole ollut koskaan hyvä biologiassa. Mutta tosi söpö eläin. Dikkaan tosi paljon tästä eläimestä. Tosi paljon. Ja niin. Eka leffa on ihan bängeri elokuva, ei siinä. Kyllä tämän kahtoo. Mutta onko tämä nyt parhaimpia animaatioita, niin ei tämä kyllä ole, mutta kyllä tämä jonkun vitun diskomarot voittaa heittämällä. Senkin minä joskus omistin, en omista enää, koska se oli paska, minä heitin sen helvettiin. Ja kakkososa, jossa Niko saa pikkuveljen ja vittuuntuu siitä. Joo, en mä oikeastaan tästä kakkosesta muista juuri mitään. Paljon paskempi kuin ykkönen. Mutta kaiket ihan ok. Kyllä, ja sitten Risto vitun räppää ja boksi. Tässä on kaikki 3 elokuvaa.
Vaikka niitä onkin tehty ihan vitusti enemmän, voisin jopa sanoa, että ihan vitusti liikaa. Mutta minulle tämä eka on kaikkein paras. Ja koska tämä kolmas on niin nolo elokuva kaikki ne ongelmineen, niin siinäkin on jotain, niin kuin, jotain mille voi nauraa. Tai ykkönen on paras, ykkösessä on parhaimmat biisit. Kuten on hatarasi sun, sä valitsit mun, kun sinun kietaudun, oh yeah. Ja sitten on viluräppi ja äkkiä palkkan makkaraa ja on parsalaulu ja pussi tappakaasta pörsiljaa porkkanaa ja lappadadaa. Ja vaikka ja mitä hienoja biisejä, kuten nuudelipäälaulu ja vitun bangerikappaleita, ei voi muuta sanoa. Ja hyviä näyttelijöitä, esimerkiksi joku Martti Suosalo ja kukas se, oliko se Ulla Tapaninen? Oliko se nyt Ulla Tapaninen? Vittu, kun täällä ei lue näitä saatanan näyttelijöitä missään. Miksi et ole laittaneet näihin vittu tietoja, että ketä kaikkea tässä näyttelee? No mut kuitenkin se Pakasta ja Elvi. Eikö se ollut Ulla Tapaninen? Muumiovamman ääninäyttelijä se nyt on kuitenkin, mutta oliko sen nimi nyt Ulla Tapaninen? Niin oli kai. En minä tiedä. En muista. En muista nyt kunnolla, mutta kaksi legendaa on siinä. Ja ne on näissä kaikissa kolmessa elokuvassa. Että näiden kolmen jälkeen nekin sitten lopetti ja ajatteli, että ei. Ei enää, en enää kyllä ristoräppää neloseen mene, että nyt tämä on jo ihan liikaa, että miksi näitä räppää elokuvia tekee näin paljon niin kuin liukuhihnoilla, mutta se nyt se on, jos löytyy joku bängeri tuottava leffasarja, niin sitähän sitten jatketaan hamaan tappiin asti. Näin on näreet, ristoräppäjät, hyviä leffoja. Tonttu Toliantereista en nyt aio hirveän paljon puhua, mutta minä omistan kaikki kaudet. Tässä on Tonttulan elämää, tässä on Tonttu TV ja tässä boksissa on sitten kaikki loput. Eli täältä löytyy joulupulma, Tonttu Toliantereen tarinoita, Tonttu Toliantereen joulumieli, Tonttu Toliantereen muorintöissä, Tonttu Toliantereen oikea joulun salaisuus, Tonttu Toliantereen tuhmaikä ja Toliantereen tonttujen tonttuna. RIP. Rest in peace, Kunto Ojansivu. Olit aivan loistava. Toliantteri. Ja vaikka niin siitä nyt tässä pienen muistopuheen laitoinkin postauksen muodossa, niin minä aion tehdä semmoisen kunnon muistovideon ja käydä läpi nämä kaikki Tonttu Toliantterit semmoisessa huonoimmasta parhaimpaa videossa noin joulun alla. Eli ennen joulukuuta julkaisen semmoisen videon, missä käyn nämä kaikki Tonttu Toliantteri kaudet plus elokuvan läpi ja ränkkään ne, jotta te, jotka ette ole kaikkia näistä nähneet, tai ette ole mitään näistä nähneet, tai että olette nähneet kaikki näistä, niin pääsette sitten kahtomaan, että mitkä ovat minun lempparit ja mitkä ovat minun mietteeni näistä sarjoista, näistä kausista. Ja voi pojat, kun minä sain tämän idean, että minä teen huonoimmasta parhaimpaan jakson näistä, niin olisin halunnut lähteä tekemään sitä vaikka heti, mutta jotenkin tuntuu, ettei tämmöisinä kesähelteinä oikein kannata lähteä tekemään nyt mitään katsomaan Tonttu Toliantteria, että kyllä mä jaksan sinne syksyyn odottaa. Sitten mä lähden näitä kunnolla jossain syyslokakuussa sitten kahtomaan. Jotta saan nämä kaikki katsottua ennen tai jossain marraskuun aikana, jotta pääsen tekemään tämän videon sitten joskus marraskuun lopulle, jotta päästä sitten kuulemaan minun mietteeni ennen joulukuuta ja mahdollisesti kahtomaan sitten sen, ne mitkä ovat minun mielestäni ne parhaimmat. Mutta sitä odotellessa, ja minä odotan sitä, että minä pääsen näitä kahtomaan, koska siinä on urakka. Siinä on kiva urakka. Tuossa on urakka, jota voi odottaa suurella mielenkiinnolla. On hatarasi sun. Sä valitsit mun. Toi biisi on muuten pyörinyt siitä asti päästä, kun mä katsoin tuossa vähän aika sitten sen ekan ristoräppäin. Niin mä en oo päässyt tuosta vitun
hattara biisistä ero. Joka kerta se vaan pyörii minun päässä. Sitten vielä muoveissa oleva elokuva Ailo, pienen poron suuri seikkailu, jonka varmasti jotkut muistavat minun unboxausvideostani, mutta minun lempparidokumentti. Tämän jälkeen minä tosiaan innostuin katsomaan muitakin dokumentteja, mutta ne eivät olleet läheskään yhtä hyviä. Koska tässä on jollain tavalla dokumentin lisäksi myös tarina, jota seurata. Ja tässä nämä eläinkuvaukset on ihan helvetin perfekti. Et mun on pakko arvostaa tätä. Ja tämä on tosi hyvän pituinen, eli kestää vaan tunti 23 minuuttia. Eli tämä on tosi bängeri elokuva. Ja tässä vielä taisi olla niin kertojana Peter Frasen. Niin sekin vielä lisää tämän leffan viehätystä. Jep. Tykkään tosi paljon. Tämä on Metsän tarina ja Järven tarinan tuottajilta, mutta Metsän tarina ja Järven tarina ei ole läheskään yhtä hyviä kuin Ailo Poron tarina. Tämä on kova. Bängeri elokuva. Ja sitten, täältä se tulee ja minulla on tämä hattu päässä vielä hetken aikaa, vaikka tämä kuumuus pistää jo minun pääni vähän hikoamaan tässä, kun ei ole tuuletinkaan päällä, niin kyllähän tässä vähän kuuma alkaa olla, mutta heinähattu ja vilttitossu. Tätä te olette varmasti odottaneet, koska tämähän on saanut ihan vitusti katselukertojakin minun kanavallani, minun heinähattu ja vilttitossu videoni. Joten kiitos siitä kaikille. Tää on toiseksi paras kotimainen leffa. Ja aina kun mä katson tätä, tuntuu, että mä palaan suuresti lapsuuteen ja en tiedä. Heinähatu ja Viltti tuossa näyttelee, että vetää ihan helvetin hyvän roolisuorituksen. Siis on monia niin suomalaisia lapsia, että esimerkiksi on Risto Räppää lapsinäyttelijät, niin ne on aika huonoja. Ne ei ole läheskään niin hyviä kuin nämä. Tosin näistäkin niin kuin, tämä on paljon parempi näyttelijä kuin tämä. Mutta tämä osaa luoda hahmonsa jollakin tavalla oikeaa semmoista haikeutta. Että tavallaan sen takia sekin on hyvä. Nämä on molemmat tosi persoonallisia hahmoja. Ja niiden niin tämmöinen sisarullisuus kuin riitelykin on suuri osa tämän niin kuin leffan charmia. Ja kaikki muutkin hölmöt hahmot, kuten näiden vanhemmat ja sitten Alli, Pullenin neidit vai mitkä liian olivatkin. Niin kaikki näistä hoitaa tonttinsa erinomaisesti. Tässä on jotain tämmöistä niin semmoista lapsen mielestä, semmoista mitä lapset tykkää tehdä, leikkiä, haluavat seuraa, menevät kysymään koko ajan vanhemmilta, että leikin munkaan. Ja niin kuin kaikkea mitä lapset tykkää tehdä, nämä on tosi semmoisia lasten tyylisiä hahmoja, mitä lapset pitää olla. Ja ne tuntuu tosi aidoilta, vaikka tämä on niin kuin tämmöinen NS-fantasia-maailma, missä on jotain Alli Pullenin neitejä ja kaikkea tämmöistä. Tästä ei tule todellakaan mikään Suomi mieleen. Tai niin kuin Suomi kauneimmillaan. Tai niin kuin Suomen niin kuin tämmöinen asuinalue. Kaunein asuinalue, mitä voi löytyä. Niin tulee tästä yli mieleen. Tässä on jotain satumaista. Meitsi dikkaa. Ihan vitun loistava. Ja nyt mä viimeinkin pystyn ottaa tämän päästäni pois, koska enää on käsittelyssä vain ja ainoastaan Putoukset. Ja ne tulevat tässä. Tervetuloa seuraamaan suoraa lähetystä täältä Helsingin jäähallista. Oliko se jäähalli, mistä tätä kuvattiin? En mä muista. Mutta tosiaan, Putouskausien myynti lopetettiin vitoskauteen. Mutta toisaalta en minä välttämättä olisikaan ostanut kausia 6-7, koska niissä ei ole enää tätä pääpoppoota. Kaikki putouskaudet olen kuitenkin katsonut, mutta jotkut noista uusimmista on mennyt siihen luokkaan, että minä olen katsonut niitä vaan, jos olen ehtinyt ja ne on saattanut jäädä kesken. Mutta nämä legendaarisimmat, eli kaudet 1-5, on ne nostalgisimmat. Ykköskausi. Tässä ei osattu vielä niin kuin näitä sketsihahmoja siihen kokoluokkaan, mihinkä kakkoskausi lähti niitä viemään. Et niiden käyttäminen oli tosi niinku semmoista pienimuotoista.
Mutta silti tässä on legendaarisia hahmoja, kuten isonsa poika, Kete Rahkonen. Ja suut makiaks koko Suomen kansa, Ako Vitun Hirviniemi, Marja Tyrni. Älkää vehottele, kyllä minä miehet tiiän. Raissa, reikänaava oliko? Ja ime parsaa! Eero Ritalan Jone Riksusta oli vissi tuo hahmon nimi. Ja sitten tietysti tässä ekassa kaudessa on itse Kari Hietalahti. Harmillisesti hän ei ole muissa kausissa, mutta hänestä on tullut semmoinen putouksen tämmöinen kantahahmo, joka aina vilahtaa monissa muissakin kausissa. Mut joo. Tää eka tuottari on tosi nostalginen, mut niinku kyllä se tää kakkoskaus oli, joka niinku maksimoi kaiken. Tää on itsessään legendary. Munamies on ehkä yksi legendaarisimpista putoushahmoista ikinä. Se sai oman albumin, se sai oman TV-sarjan. Se sai vaikka ja mitä. Ja Munamies on niitä hahmoja, joka on tehnyt kaikista eniten paluun putoukseen. Jos putouksessa on ollut joku niin kuin hyvän tekeväisyyskeräysjakso sun muu, niin Munamies on niin kuin eniten niissäkin esiintynyt ja aina palannut takaisin. Et siinäkin mielessä Munamies on niin kuin silleen niin kuin legendaarisin. Vaikka Munamies ei ole mikään maailman hauskin hahmo. Esim. Kyllä mä repeen enemmän niin kuin Hirviniemen tälle Harjakaiselle tai Jussi Vatasen Mr. Majorkalle, niin repeen paljon enemmän kuin esimerkiksi Munamiehelle, mutta kyllä Munamies ansaitsi voittaa tämän. Ihan senkin puolesta, että Riku Nieminen joutui kärsimään aika ikävässä asennossa monia tunteja. Vaatii aikamoista treeniä, että pystyy olla tuollaisessa asennossa, kyykkyasennossa niinkin pitkiä otoksia, mitä Munamies käytettiin. Että se vaatii hyvän kunnon kyllä. Mutta joo, tää on upeampia ja hahmoja todellakin lähdettiin kakkoskaudessa niin kuin näyttämään paljon enemmän, jolloin niistä muodostui paljon jotenkin semmosia legendaarisempia. Ja se, että hahmoja näytettiin myös ulkopuolella maailmaa, mikä tapahtui vissiin vasta vikassa jaksossa, missä Harjakainen ja Munamies lähti niin kuin muualle maailmaan, niin sekin on niin kuin yksi parhaimpia osuuksia. Ja tälle Aku Hirviniemen, mutta Timo Harjakainen hahmolle oli suunnitteilla myös oma elokuva. Mutta ilmeisesti ne suunnitelmat johonkin kaatu, että se leffa vaan jäi jonnekin tuotantohelvettiin, eikä sitä ikinä toteutettu. Mutta silloin kun mä kuulin ekaa kertaa tästä elokuvasta, niin mä oikeasti odottelin sitä jo silleen niin kuin innolla, että ei perkele. Harjakainen the movie, että tää on pakko nähdä. Että Harjakainen niin kuin tolle toukkaroi tai tekee mitä vaan niin kuin oikeassa elämässä, oikeassa maailmassa ihmisten edessä. Niin se olisi ollut ihan vitun siistiä. Että edelleenkin vähän toivon semmoista, että Hirviniemi tekisi sellaisen, koska hän alkaa olla jo pikkuhiljaa tässä keski-iässä, jossa joka Timo Harjakainen ilmeisesti oli keski-ikäinen mies. Niin ihan senkin puolesta olisi kiva nähdä, että Aku Hirvinen lähtisi vetää Harjakaista jossain elokuvassa niin kuin sen ikäisenä, mitä Harjakainen oikeasti on. Niin se olisi nokkelaa. Ja kyllä minä ainakin menisin kahtomaan, vaikka Harjakaisesta on tosi pitkä aika, että en mä tiedä, vetäisikö se yleisöä enää niin paljon elokuvateattereihin niin kuin enää, koska Putouksen kakkoskaudesta on vitu pitkä aika. Kolmoskauden se jatko legendaarisia hahmoja. Ja oli vissiin, tätä mainostettiin ihan helvetin hyvin. Esim. Korttitalo 5 julkaistiin, mikä löytyy YouTubestakin, ja se oli ihan vitun. Se on legendaarinen musavideo, mitä mä aina kattelen silloin tällöin. Varmaan kerran vuodessa mun on ainakin kuunneltava Korttitalo, koska se on niin, se on upea biisi. Siinä on kaikki nämä legendat vetämässä hienoja osuuksia tämmöisissä hienoissa
uusissa hahmoissa. Ja monet spekuloivatkin sitä, kun se musavideo tuli, että onkohan nämä ne uudet hahmot sitten tällä Putous 3. kaudella. No, ei tietenkään ole, koska nämä hahmot on aina tämmöinen ylläripylläri, mikä vasta paljastuu niin kuin myöhemmin, että ei niitä nyt paljasteta missään tuollaisessa mainoksessa. Ei. Koska sehän on se yksi koukku, että minkälaisia hahmoja sieltä tulee. Ja ihan hemmetin hyvä. Sitten mä kuulin esimerkiksi pikkusiskot semmoista juttua, että kun tässä on tää hahmo, että mitä laitetaan? Niin kuulemma näitä jotain äänestystuloksia oli jotenkin niinku... Niissä oli huijattu jotain tai laskettu väärin tai jotain, että oikeasti sen olisi pitänyt tippua ekana. Ja sen sijaan toi Jukka Rasilan mörkö tippui ekana. Ja vaikka toi mörkökin on paska hahmo, ei se nyt herranen aika niin paska ole kuin toi mitä laitetaan, joka on tyyli Putoushistorian tyyli huonoin hahmo. Ja se onkin aika jännä, että vaikka tää on ehkä mun lempparikausi, ja silti tässä on joku Putoushistorian huonoin hahmo. Mutta toisaalta joka kaudella ne heikoimmat, siis oikeasti... Jokainen näistä, jotka tippuu, ekat 2-3, jotka tippuu, on aika pitkälti paskoja joka kaudella. Mutta sitten taas niinku viimeisimmillä kaudella se on ollut sitä luokkaa, että on ollut vain yksi hyvä. Ja kaikki on tiennyt se jo heti, kun se astuu alttarille, että tässä on selkeä voittaja. Mutta niinku nämä vanhemmilla kausilla, niin ei sitä olisi voinut osata arvata, että kuka voittaa. En, oli niin paljon hyviä hahmoja. Ja sitten joku... neljän hyvän hahmon kohdalla niin kuin alkoi harmittaa, että haluaisi ne kaikki neljä niin kuin jatkoon, koska ne on niin hyviä hahmoja, mutta pakko sitten jonkun on tippua. Mutta onneksi hahmoneuvostokin tuli. Mä en muista, oliko hahmoneuvosto jo kakkosessa, mut saattoi olla, mutta joko se tuli tässä 3. kaudessa. Mutta ainakin tässä 3. kaudessa tuli se, että joka jakson aikana näytettiin, että nämä putoushahmot on jossain. Niin kuin oikeassa maailmassa, ne on jossain rakennuksessa pelleilemässä. Ja se oli ihan vitun hyvä ratkaisu. Näyttää näitä hahmoja niin kuin muualla, kun saakeli lavan eessä tekemässä juttua. Koska se luo näihin semmoista tiettyä aitoutta, kun on jossain aidossa ympäristössä. Ja siitä mä pidin tosi paljon. Mut joo. Hieno kaus. Tämä neloskaus oli selkeä semmoinen pieni tasonlasku, mutta silti huumori on edelleen helvetin hyvää. Samppa Linna, Karim Justjovic ja Veli Sikiö, niin ne ei ole todellakaan niin bängerihahmoja, mitä niin kuin vaikkapa 3. ja 2. kauden finaaleissa oli, mutta kyllä mä oon silti pitänyt tästäkin kaudesta silleemmin. Ja vaikka hahmot, sketsihahmotaso niin kuin olisikin lähtenyt hieman hiipumaan 3. kauden jälkeen, niin kuin tämmöiset sketsit ja viikkokatsaukset ja kaikki tämmöiset, niin ne sisältä edelleen tosi hyvää niin kuin meininkiä, tosi hyvää läppää. Et sen takia tämäkin kausi kyllä tykkää katsoa perään ja... 5. kauden myös tykkää katsoa perään yhtä lailla. Tässäkin on tosi hyviä hahmoja, kuten Jussi Vatasen Ansku, joka vaikka se ei ole hauska hahmo, niin se on munamiehen tavoin just semmoinen symppishahmo, jonka tarinaa tykkää seurata. Ja mun mielestä semmoisetkin sketsihahmot on välillä tärkeitä, että ne ei pelkästään naurata, vaan ne on jotenkin semmoisia aidonoloisia, jotenkin sympaattisia ja samaistuttavia. Oli niillä sitten minkälaisia piirteitä tahansa. Koska sketsihahmo ei automaattisesti sano sitä, että sen pitää olla hauska. Vaikka sana sketsi viittaa siihen, että sen pitää olla jollain tavalla hauska. Mutta onhan Munamies ja Anskukin jollain tavalla hauskoja. Vaikka niissä on niin kuin enemmän kuin pelkästään sitä, että ne on hauskoja. Ne on luotu silleen hienosti. Mutta joo. Tästä tuli niin kuin ekaa kertaa pettymykseen se, että Aku Hirviniemellä ehkä on vähän jo tatsi hukassa, kun se on legendaarinen näyttelijä ollut näissä kaikissa 4 ekassa putouskaudessa. Ja tässä sillä oli vähän tatsi hukassa, kun se muutti hahmonsa yhtäkkiä, että sillä on joku kännipersoona, mikä tulee esiin. Se oli ihan perseestä. Ja no, vaikka Hirviniemi nyt ei ehkä hahmonsa kanssa onnistunut, niin edelleen se muun muassa sketseissä naurattaa ja
keksi hän muun muassa kaksi legendaarista tämmöistä pikkuhahmoa jossain tämmöisissä sketseissä, kun mä käyn kotia tupruttamaan ja sitten tyyppi, joka sanoo koko ajan, pizza, oot kyllä yksi pits ja kaikkea tämmöistä. Niin, kyllä tämäkin kaus on mainio. Tässäkin on hyvää läppää. Ja tässä oli muun muassa nämä Vain elämää -parodiat. Mä en tiedä, oli, niitä ei varmaan ollut neloskaudella ollenkaan, että ne tuli varmaan tässä vitoskaudella vasta. Niin ne oli ihan helvetin upeat. Tosi hauskat. Mut joo, siis oikeesti. Tää pitu videosarja vaan pitenee ja pitenee. Mut toivottavasti näistä jaksoista lähtee tämän jälkeen tulee vähän lyhyempiä. Koska tää oli tämmönen 30. jakso tästä videosarjasta, niin ehkä senkin puolesta tää on ihan hyvä olla tämmönen eeppinen pitkä video. Mut joo. Seuraavat mä pyrin tekemään lyhyemmiksi. Eikä tätä videosarjaa varmaan nyt enää hirveän paljon jaksoja tule. Että tämäkin varmaan alkaa jo pikkuhiljaa menemään loppua kohden. Ja mäkin haluan päästä tekemään niin kuin noita editoituja videoita niin kuin paljon enemmän. Mutta kyllähän mä tuun teille tälleen pölöttämään joissakin liveissä muun muassa sitten. Että ei tämmöiset kontaktit, jossa me nähdään toisemme, ettekä te vaan näkkuvia ja kuulette minun ääneni, niin ei ne häviä tältä mun kanavalta, kyllä. Se tulee yhä jatkettua muun muassa livejen. Ja kyllä varmaan ehkä joitain videoita saattaa tulla. Kuten just nostalgiapyörteet, niitä mä saatan ehkä tehdä vielä tälleen, ellei mä halua tehdä niitä sit sellaisella editointisysteemillä jatkossa. Ja sit tietysti niin kuin minä ja hän sarja, jota on vaan yksi jakso, missä mä puhun Arskan leppoista, niin niillekin voisi tehdä jatkoa ja puhua jostain muista näyttelijöistä, mutta nekin on vähän siinä, että nekin voisi tehdä ihan hyvin editoitunakin. Et sitä pitää kahtoa. Sitä pitää kahtoa, että teenkö mä niitä editoituna vai teenkö mä niitä tälleen. Se vähän myös riippuu siitä, kuinka paljon on niinku tekemistä. Ja nythän mä oon pystynyt julkaista 3 videoa viikossa, koska mä oon tehnyt yhden ei-editoimattoman videon. Mutta jos se lähtee menee siihen, että mä niinku teen vaan pelkkiä editoituja videoita, niin se voi mennä siihen, että niitä videoita tulee vaan 2 viikossa joskus tulevaisuudessa. Tai 1 viikossa, mikäli on paljon kiireitä. Ja mä mahdollisimman paljon haluan kuitenkin niinku videoita teille tehdä. Et se on tietysti minun periaatteeni, että minä teen teille mahdollisimman paljon videoita. Mut joo, eiköhän tämä ollut tässä. Minun pitää lähteä syömään jotain. Minulla on hirveä nälkä ja kun minä syön, niin minä katson tämän. Minä olen sen päättänyt. Minä katson vuonna 1985. Siitä on aikaa, kun minä olen sen nähnyt. Se voisi olla ihan kiva kahtoa nyt läpi. Ja pääsen laittamaan tuulettimenkin päälle. Nyt se ei ole voinut olla päällä, koska se olisi ääni haitta, mutta tämän videon jälkeen pääsen senkin päälle, niin se vähän viilentää minua. Ja minä voin laittaa tuon ikkunankin hetkeksi aikaa auki, jos sieltä vähän jotain viileämpää ilmaa tulisi, koska täällä on aika kuuma, tai no nyt ei ole kuuma, mutta silleen lämmin. Niin vähän olisi kiva saada tätä kämppää hieman viileämmäksi, mutta anyway, ei mun kämpästäni ja sen kuumuudesta sen enempää. Jättäkää tykkäys, jos olette tykännyt tästä videosarjasta ja haluatte sille niin kuin jatkoa. Ainakin jatkoa nyt tulee sen verran, että mä saan käytyä kaikki mun kokoelman leffat läpi. Mutta senkin jälkeen tää voi tavalla tai toisella jatkoa, jos tästä tykätään. Mä voin ottaa esimerkiksi jotain vierailijoita mukaan, tai sitten käydä vaikkapa joidenkin mun perheenjäsenten tai kavereiden kokoelmaa kuvaamassa, että mitä niiltä löytyy. Että kyllä niinku keinoja löytyy, miten niinku tätäkin videosarjaa voisi jatkaa. Mutta ehdottomasti laittakaa tykkäys, jos haluatte tälle jatkoa. Ja tällaista. Ei mulla oikeastaan muuta, ja tilatkaa ihmeessä kanava, sillä se tukisi mun toimintaa ja motivoisi mua tekemään näitä videoita. Ei siinä, me nähdään jonkun muun videon parissa, joten se on tällä erää. Moro!